No niin, nyt aloitetaan kakkoslukko. Tää oli tikkari. Yes. Hei, tuolla on haaste. Oi. Pelata näppäimistöllä ja hiirellä. Eli siis näillä mä oon surkea ja siinä. Että niin. Ja noin. Aika hienon näköinen tikkari. Onko se mansikan makuinen? No, oliko siinä mansikan kuvia siinä? On. Tää on vähän ehkä niinku... Tää voi olla 4,5/5. Tää ei oo niin hyvä. No mikä tikkari on 5/5? Purkkatikkari ja Coca-Cola. Okei. Niin, ja se haaste on, että pitää pelata näppäimistöllä ja hiirellä. Heippa! Eli tää oli siis, että pitää pelata näppäimistöllä ja hiirellä. Vero. No niin, tuolla menee juna. Mä tiedän, mä menen johonkin. Jos jostain edes löytyy. Tuossa on takki. Mä menen sinne. Toivottavasti tänne tuolla kyllä ei tule ketään. Ei vitsi, täällä vaan löytyy pistooli. Otetaan sitten se. No. Jes, täältä löytyy semmoinen. Hei, onks tää se mitä mä tullut? Ei. Täällä on siis, mä en aina kannustata sitä, mä en vaan osaa käyttää. Missä tää chesti voi olla? Ei kun nyt mä tiedän. Täällä. Ujuma. Mä oon kattonut sen. Mä oon kattonut Pason videon, kun se on pelannut. Niin siinä oli tää hyvä ase. Se hyvä ase. Noin. X-Pack. No. Ei vitsi, mitä mä nyt teen? Onks tää se? Ei vitsi, ei ollut. Hei, minne päin mennään? Jos löydettäis auto. Miksei tää? Noin. Vitsit, jos löydettäis auto.
Mikä toi ihme juttu tuolla? Okei, täällä on jonkinlainen liinna. Sinne mä en ainakaan mene. Tuolla on outo. Mä kyllä tiedän, mistä pystyy ohjata näistä. Mut kun mä en osaa ohjata näistä täällä, niin mä ohjaan noista. Ei vitsi, nyt oli väärin. Mun kaveri kuoli. Ei vitsi, kun mun kaveri kuoli. Tuossa on toinen kerta. Lähdeks tohon ajaa? Ei se on rohkeeta. Ei, tää on paljon vielä. Mikäköhän mappi tulee chapter 5, siis on 2. Ja menen hakemaan ton kortin. Vau, tää näyttää hienolta. Ei peruuta! Ei saa kyllä tyyppi, ei. Missä sitä? Ei. Mulla on pelkkä pistooli. Ammu. Ei vitsi, mä oon 2 HP. Ei vitsi, se puhutaan. Ei nyt oo 2. Mä kuulen yhdestä osaa. Ei mulla loppu kutikki. No niin. Heippa! Tää oli tässä. Ja te oikeesti tykkäätte tästä videosta. Te tykkäätte. No niin, heippa!